Hei kaikille. Mä oon Mari Tikkanen. Mä tuun tuolta Helsingin Diakonissalaitoksen psykotraumatologian keskuksesta. Ja mä oon ollut siellä kahdessa eri hankkeessa töissä. Mä oon tällä hetkellä projektipäällikkönä sotatraumatisoituneiden kuntoutushankkeessa. Ja sitä ennen mä oon ollut sosiaalityöntekijänä ja psykoterapeuttina kidutettujen kuntoutuksessa töissä. Tää mun näkökulmani tänään on sosiaalityö pakolaisten kanssa ja erityisesti mun näkökulma on nyt hyvin traumatisoituneiden ihmisten kanssa työskentelystä. Sosiaalityöhän sinällään, vaikka sitä tehtäisiin missä, niin siinähän toteutetaan tietenkin tiettyjä lakeja, asetuksia ja sääntöjä. Mutta mun näkökulma on tänään nyt se, että mitä kaikkea siinä kannattaa ottaa huomioon ja millaisia näkökulmia tähän työhön pitää pakolaisten kanssa tehdessä ottaa huomioon. Ja tämä palveluohjaus ja oikea-aikainen tieto on mun kokemuksen mukaan se kaiken lähtökohta. Pakolaiset tulee usein maista, joissa se yhteiskuntarakenne on täysin erilainen, eikä heillä ole kokemusta sellaisista palveluista, mitä meillä Suomessa on tarjolla. Eli heille niin kuin koko tämä systeemi on täysin vieras ja uusi, ja siinä on ihan valtavasti opeteltavaa. Ja mä oon ollut aika monen pakolaisen kanssa ihan siitä jotenkin kotoutumisen alkumetreiltä lähtien mukana, ja mä oon myös omin silmisen nähnyt, kuinka hidasta se on, että pystyy prosessoimaan kaikkea sitä, missä täytyisi olla mukana ja missä täytyisi olla osallisena ja mitä täytyisi osata. Ja mun asiakkaat monet sanoo, että siihen menee ihan valtavasti aikaa, että ymmärtää, että mitä tapahtuu missäkin. Mitä tapahtuu, mitä tehdään sosiaalitoimistossa, mitä tehdään TE-toimistossa, mitä Kela tekee, mitä kaikki muut tahot tekee. Ja koska pakolaisilla on usein se alku on kaikin tavoin haasteellista. Se on elämäntilanteellinen kriisi muuttaa toiselta puolen maailmaa ylipäätään. Puhumattakaan siitä, että heillä on usein taustalla ihan valtavan traumaattisia kokemuksia. Ja ne on voinut kestää vuosikausia. Ja elämä pakolaisleirillä esimerkiksi on voinut kestää siis vuosia. Eli se, että tullaan uuteen maahan ja yritetään selvitä päivästä toiseen, niin siihen tarvitaan ihan valtavasti apua. Ja se, että miten me parhaiten niin kuin sosiaalityössäkin tuetaan niitä alkuvaiheita, niin on se, että ensinnäkin me vältetään viranomaiskieltä. Me puhutaan mahdollisimman yksinkertaisesti asioista, joita meidän niin kuin, täytyy esimerkiksi siinä vastaanotolla tehdä. Ja me hahmotetaan mahdollisimman yksinkertaisesti niitä palveluita, jossa tämä asiakas on mukana. Koska jos asiakkaat saa niillä vastaanotoilla, niin kuin tavallaan jos me tuutataan ihan kaikki se tieto, mitä meillä on, jos me annetaan se kerralla heille, niin he menee paniikkiin. Ja se, että sitä tietoa tulee liikaa yhdellä kerralla, niin se tavallaan vähentää niiden asioiden omaksumista, jolloin se oikea-aikaisuus on kovin tärkeää. Että mietitään, että mikä tämän asiakkaan kohdalla, mikä tänään on se asia, mitä meidän täytyy puhua, mikä on tänään se niin kuin prioriteeteissa ensimmäisenä, että mitä meidän täytyy selvittää. Ja tähän alkuvaiheisiin kotoutumisessa paljon liittyy taloudellisia seikkoja, ja ne on niin kuin usein ensisijaisesti ne, mitä selvitellään. Asuminen on toinen. Ja tietenkin terveyteen liittyvät kysymykset on sellaisia, että niissä on paljon erilaista huolta. Myöskin se, että pakolaisperheet on usein isoja. Se, että on vaikka 6 lasta ja vanhemmat, ja kaikilla on jotain erityistarpeita, niin siinä se paketti on aika iso. Ja sitten ei mitenkään pysty hahmottaa yhdellä kertaa, että mitä näiden kaikkien perheenjäsenten kanssa nyt tehdään. Hyvä, jos työntekijä kykenee siihen, puhumattakaan, että nämä asiakkaat itse, kun he vielä tiedät, mitä missäkin hoidetaan. Ja tietenkin niin kuin tavoitteenahan on se, että asiakkaat olisi mahdollisimman paljon osallisina itse siinä asiakkuudessa.
että pystyisi mahdollisimman paljon itse valitsemaan asioita ja toimimaan siinä määrin, missä he pystyvät. Ja meidän tehtävä on auttaa oikea-aikaisesti siinä, että he kykenevät pala kerralla suoriutumaan niistä tehtävistä, mitä heiltä odotetaan. Ja tämä aika lailla liittyy siihen, että meidän työskentely täytyy olla tosi joustavaa ja tosi kokonaisvaltaista. Meidän täytyy hahmottaa tavallaan se vaihe, missä nämä asiakkaat tosiaan menee, että mitä asioita heillä on hallussa, mitä heillä on epäselvää. Ja siihen vaikuttaa olennaisesti se, että isoissa perheissä niin meidän tehtävänä on hahmottaa se koko perhe, se dynamiikka ja mitä kaikkea siellä perheessä tapahtuu. Mikä siellä esimerkiksi toimii, mitkä on ne voimavaraset, mitkä osa-alueet niin kuin tällä perheellä sujuu. Ja keskittyy sitten niihin, että missä asioissa mahdollisesti he tarvitsevat tukea. Ja vitsi onkin siinä, että tavallaan me tiedetään ne palvelut, me tiedetään, miten me voidaan auttaa näitä asiakkaita, mutta meidän täytyy ensin saada kiinni siitä, että mikä tässä olisi nyt se olennaisin, että mistä lähdetään liikkeelle. Ja se, että se joustavuus siinä, että sitten kun me huomataan, että okei, että esimerkiksi nämä hakemusasiat, asiakkaathan joutuu niin kantaväestö kuin kaikki muutkin, niin joutuu paljon tekemisiin Kelan kanssa, sosiaalitoimiston kanssa, TE-toimiston kanssa, kaiken mahdollisen toimiston kanssa. Ja luku- ja kirjoitustaidottomalta pakolaiselta, niin esimerkiksi itsenäinen asunnonhaku ei onnistu. Se on tosiasia ja yksi osa meidän työtä on myös se, että me hyväksytään se. Että asiakkaille ei voi sanoa, tai kehottaa tai olettaa, että he tekevät itsenäisesti vaikka asunnon vuokravälitysfirmalle toimeksiannon. Ei se onnistu. Jos me lähetetään asiakas meidän vastaanotolta sellaisen tehtävän kanssa ja sovitaan seuraava aika kuukauden päähän, niin ei se ole toteutunut, koska siihen ei ole mitään mahdollisuutta. Meidän täytyy ymmärtää myös se, että mikä on niin kuin mahdollista. Ja se, että jos me ei itse esimerkiksi siinä työssä ehditä tai pystytä tekemään jotain asiaa, mitä asiakas ehdottomasti tarvitsee, niin meidän tehtävä on sitten selvittää, että mistä tämä asiakas saa siihen apua. Ja yksi sosiaalityön niin kuin olennaisin mun nähdäkseni semmoinen osa-alue on se, että selvitetään palveluita, otetaan selvää, hankitaan tietoa ja ollaan niin kuin korvat auki koko ajan. Esimerkiksi kolmannella sektorilla tapahtuu todella paljon hyvää työtä, mistä kannattaa olla tietoisia, koska tämä palvelukenttä pitää sisällään tosi paljon eri mahdollisuuksia, mutta niistä vaan täytyy olla kovasti tietoisia. Ja sitten tavallaan se, että joustetaan siinä omassa työssä, että jos meillä on asiakas vastaanotolla ja meillä on ollut sille joku agenda tietenkin, että okei, no tänään meillä on niin kuin asia X tehtävälistalla. Sitten käykin ilmi, että asiakas tulee vastaanotolle ja käy ilmi, että vuokrat on maksamatta. Niin lähdetään aina siitä pienemmän pahan periaatteesta. Meidän täytyy priorisoida, että onko se meidän asia, mitä me ajateltiin tänään, että me tehdään. Onko se tärkeämpi kuin se, mikä sillä asiakkaalla on tänään mielessä. Ja tämä on joskus taitolaji, mutta että on ihan päivän selvää, että jos vuokrat on maksamatta, niin ne on aika kiireellinen selvittää, kun sitten ehkä se, mitä me oltiin ajateltu, että tänään tapahtuu. Tämä on jatkuvaa semmoista palapeliä ja yllättäviä tilanteita, että tämä, niin kuin sanoin, niin on välillä aika taiteilua. Mutta tosiaan niin itsenäistä, niin kuin siihen itsenäisyyteenhän me heitä yritetään tukea, mutta pitää ymmärtää, missä ne rajat menee, ettei me jätetä heitteille. Ja yksi, jonka puolesta liputan, on verkostotyö. Moniammatillisuus ja verkostotyö on yksi tärkeä osa mun mielestä pakolaisten kanssa tehtävässä työssä kaiken kaikkiaan, koska pakolaisperheillä on usein on paljon erilaista haastetta monen eri tasosta ja me ei voida yksin niitä kaikkia ratkoa. Ja verkostotyön etu on se, että me myös hahmotetaan se, että ketkä kaikki tahot tekee
esimerkiksi tämän asiakkaan tai tämän asiakasperheen kanssa töitä. Me kuullaan, mitä siellä kentällä tapahtuu ja mitä kaikkea on jo tehty. Sitten me myös samalla hahmotetaan siinä, että mitä sieltä, onko sieltä pudonnut joku osa-alue kokonaan pois. Että onko joku juttu, mitä kukaan ei hoida. Ja verkostotyön hienous on myös se, että me itse kuullaan se, että mitä mahdollisia muutoksia kentällä on, mitä ehkä jotain uutta on syntymässä tai muuta sellaista, mistä me voidaan niin kuin hyötyä myös suhteessa muihin asiakkaisiin. Että se verkostotyön hienous on siinä, että se palvelee tavallaan sekä meitä työntekijöinä että asiakkaita. Ja asiakkaat hahmottaa tämän verkostotyön kautta pikkuhiljaa, että kuka siellä tekee mitäkin. Se ikään kuin saa kasvot, että tätä fysioterapia-asiaa hoitaa esimerkiksi tämän näköinen henkilö. Ja, no tämä oli se sosiaalityöntekijä, tämän kanssa tehtiin näitä hakemuksia. Ja sitten tässä on nyt tämä lasten terapeutti, joka sitten tämän lapsen kanssa niin kuin tapaa säännöllisesti. Ja se saa tavallaan niin kuin hahmotuksen, että mitä kaikkea tapahtuu. Koska niin kuin sanottu, niin perheet on siinä alkuvaiheessa hirvittävän informaatiotulvan kohteena ja heidän on todella vaikea muistaa ja hahmottaa eri asioita. Ja tietenkin, niin kuin mä sanoinkin jo, niin että kannattaa tosiaan hyödyntää niin kuin kaikkea mahdollista. Vapaaehtoistyö on yksi minun ainakin hyväksi kokema työmuoto, millä on asiakkaita saatu autettua monella tapaa. Ja erilaiset tosiaan projektit ja hankkeet, mitä tapahtuu. Ja nämä on kaikki sellaisia niin kuin tärkeitä työkaluja. Plus se, että asiakkaiden perheissä ja siinä heidän luonnollisessa ympäristössä on usein myös sellaisia ihmisiä, jotka kykenevät auttamaan näitä perheitä monessa asiassa. Viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on turvallisuus ja suhteen luomisen tärkeys. Tällä olisi voinut aloittaa, mutta mä ajattelin, että tällä voi hyvin myös lopettaa, koska tähän oikeastaan niin kuin kiteytyy koko se meidän työskentely. Kun me tehdään pakolaisten kanssa työtä, niin meidän täytyy muistaa se, että heillä on usein äärimmäisen traumatisoivia kokemuksia viranomaisten kanssa kohtaamisesta tai heidän kanssa asioimisesta. Että se ei ole ollenkaan selvää, että kun he vastaanotolle tulee, niin heillä on se luottamus meihin, vaan se usein hankitaan aika pitkäjänteisesti. Sille täytyy antaa aikaa, sitä ei voi millään lailla nopeuttaa. Mulla oli yksi asiakas, joka ensimmäistä 3 kertaa istui tuolissa, joka oli lähimpänä ovea, ja hän oli takki päällä. Ja hän seurasi mun käsiä niin kuin ihan jatkuvasti. Ja kaikkea, miten mä liikun. Jos mä liikahdin tuolissa vähänkin, niin hän niin kuin reagoi siihen. Ja mä ajattelin, että tavallaan otin tämän tiedon vastaan ja ajattelin, että jos asiakkaan niin kun kaikki energia menee siihen, että hän ikään kuin skannaa sitä tilannetta, että onko tämä hänelle vaarallinen vai kuinka turvallinen tilanne tämä on, niin hän ei kykene ottaa oikeastaan mitään vastaan, mitä mä kerron. Se kaikki menee tavallaan toisesta sisään, toisesta ulos, siitä altioidu mihinkään. Ja tämä on tärkeä huomio, koska mun asiakkaissa on paljon niitä, jotka tulee eri virastoista ja toimipisteistä ja kertoo, että ne oli tämmöisessä paikassa asioimassa. Ja sitten kun mä kysyn, että mitä te siellä sovitte tai mitä siellä puhuttiin, en muista. Ja tämä on tavallaan, tämä on todella inhimillisesti ajateltuna tosi ikävä tilanne, mutta tämä on myös se syy, miksi näitä aikoja joudutaan varaamaan uudestaan ja uudestaan, koska mitään ei jää mieleen. Tämä on semmoinen seikka, mihin täytyy satsata. Ja tähän voi tietenkin omalla käytöksellä vaikuttaa, pysy rauhallisena, esittää selkeitä kysymyksiä ja kommentteja. Ja tietenkin niin kuin olla jotenkin ennakoitava, kertoo kauanko meillä on tänään aikaa puhua näistä asioista. Kertoa myös, että koska me seuraavan kerran tavataan, mitä sitten tapahtuu ja niin poispäin. Mutta se turvallisuus
rakentuu tavallaan siitä, että me ollaan kerta toisen jälkeen niin kuin suunnilleen samanlaisia ja osoittaudutaan sellaiseksi luotettaviksi henkilöiksi, joiden kanssa voi omia henkilökohtaisia asioita hoitaa. Ja tämä on myös yksi sellainen asia, mikä täytyy muistaa, että monen pakolaisasiakkaan kulttuurissa ei ole niin kuin, se ei ole normi, että perheen ulkopuoliselle ihmiselle kerrotaan henkilökohtaisia asioita, mitä me esimerkiksi sosiaalityössä tosi paljon sitten kuitenkin puhutaan. Niin tämä on tärkeä huomio, että tähän täytyy varata paljon aikaa ja lähteä aika pienestä liikkeelle, että se turvallisuus ja suhde pystyy syntymään. Ja sosiaalityössä etenkin, niin tietysti monessa muussakin toimipisteessä ne asiakkuudet on tosi pitkiä. Ja jos se menee ihan sillai vinoon, että sitä suhdetta ei synny, niin se tavallaan se heikentää sitä jaettua ymmärrystä, mikä meillä asiakkaan kanssa tulee. Hän ymmärtää jotain ja kokee, että mä en ehkä ymmärrä, ja toisinpäin. Ja nämä kokemukset tavallaan niistä hyvistä kohtaamisista, niin ne on tosi tärkeitä. Yksi mun asiakas sanoi, että hän ei niin kuin ensimmäisen vuoden aikana hiipi niin kuin eri vastaanotoille tunnustellen, ja hän koki, että jokaisen tapaamisen niin kuin piti olla hänen tulkitsemana ystävällismielinen tai hän olisi niin kuin juossut ulos. Eli tämä meidän täytyy niin kuin asettua tavallaan asiakkaan asemaan aika vahvasti tässä, koska me ei jaeta sitä samaa kokemusta, mitä he siitä turvattomuudesta ja ihmisten epäluotettavuudesta. Tässä oli oikeastaan tiivistettynä tämä mun tämän päivän antini. Kiitoksia.